Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytään Kymen-Karjalan Hevosenomistajat ry:n Shetlandin poni lähtö liikkeellä. Alussa haparoi 2 Kätkytmäen Katsanova, nyt laukkaa 4 Country-hemmo. Johtoon pyrähtää 1 Mamman Kulta Murena, mutta laukkaa. Mamman Kulta Murena laukkaa johtopaikalta, näin 4 Country-hemmo on ottanut johtopaikan. Sitä seuraa 1 Mamman Kulta Murena, sitten 3 LF Joystick, 2 Kätkytmäen Katsanova ja kärkinelikko ensimmäisessä kaarteessa. Ensimmäisessä kaarteessa mennään numeron 1 Mamman Kulta Murena pitää sitä johtopaikkaa. Ei vaan siellä 4 Country-hemmo pitää johtopaikkaa. 1 Mamman Kulta Murena tulee 10 puntametriä jääneenä. Sitten 3 LF Joystick, jota ohittelee nyt siellä 2 Kätkytmäen Katsanova, mutta haparoi seuraavana 5 Hagelund Orvar. Laukkamerkintää numerolle 5 Hagelund Orvar, kun takasuoralla painellaan numeron 4 Country-hemmo ja Tuulia Toiviainen mennessä kärkipaikalla. Ensimmäiset 500 metriä 3.34.0. Viimeinen puolikas on käynnistynyt ja edelleen 4 Country-hemmo pitää johtopaikkaa. Siellä 1 Mamman Kulta Murena tulee 2, 2 Kätkytmäen Katsanova 3, 4 4 Country-hemmo. Tässä on pitäneet paalulta lähteneet pintansa, mutta siellä nousee nyt hyvin 10 Jatsmin Mia Kärki. Jatsmin Mia Kärki on parhaissa vauhdeissa takajoukossa, kun silläkin on matkaa kärkeen, jossa painelee numerolla 4 Country-hemmo ja Tuulia Toiviainen. 4 Country-hemmo, Tuulia Toiviainen kärjessä. Siellä laukkaa Kätkytmäen Katsanova loppukaarteessa, näin 1 Mamman Kulta Murena on 3. ja siellä vauhdeissa myös 10 Jatsmin tulee 4. Loppusuoralla 150 metriä matkaa maaliin ja ylivoimaa numero 4 Country-hemmo ja Tuulia Toiviainen tyylittelee loppusuoralla. Sitten 2. on tiukempaa 1 Mamman Kulta Murena, jota on ohittamassa nyt 10 Jatsmin. Jatsmin siirtyy nyt toiseksi, kun 4 Country-hemmo, Tuulia Toiviainen vailla uhkaajia. Ja maalissa ensimmäisenä 4 Country-hemmo, 10 Jatsmin 2. ja 3. tulee 1 Mamman Kulta Murena.